Olen nyt siirtämässä CD:ltä ääniraitoja MP3 ja edelleen OGG-tiedoston muotoon. Avaan tässä Windows Media Playerin ja menen valikosta Options ja varmistun siitä, että tiedostomuoto on MP3. Tämän jälkeen voin laittaa CD-levyn tietokoneeseen. Otan rastit pois ja valitsen ne raidat, joita haluan käyttää. Ja painan RIP CD. Tämä kestää hiukan kauemmin kuin miltä näyttää videolla. Kun rippaus on valmis, menen musiikkiosiolle ja etsin oikean levyn. Voin kuunnella ja varmistun siitä, että tämä on oikea raita. Oikea klikkaan, valitsen File Location. On aina hyvä varmuuden vuoksi muutella näitä tiedoston nimiä sillä tavalla, että siinä ei ole välilyöntejä tai ääkkösiä. Voin tämän jälkeen siirtää ne vaikka työpöydälle, jotta ne löytyvät helpommin. Tämän jälkeen menen Online Video Converter -komiin. Haluan konvertoida tiedoston ja valitsen jonkun näistä ripatuista tiedostoista. Tämän jälkeen valitsen OGG:n tiedostomuodoksi ja valitsen Start. Nyt konvertointi on valmis ja napsautan Download-nappia. Ja nyt tiedosto on kopioitu tietokoneelle. Jotta voin varmistua, että tiedostomuoto on oikea, voin oikea klikata ja valitsen ominaisuudet ja näen, että tiedostomuoto on OGG.